keskeyttäkää, jos teille tulee jotakin kysyttävää mieleen. Ja muuten mulla on tästä niin dialuettua näkää 63 diaa. Se on aika paljon. Tässä tulee samaa asiaa. Muutaman kertaa vähän toistoa. Ei toivottavasti haittaa, mennään sitten missä kohdissa vähän nopeammin ohi. On paikan päällä ihmisiä ja striimin päässä on varmaan joku ihminen myös. Onko se niin, että nämä, jotka on striimissä, niin he voi esittää kysymyksiä johonkin? Niin, sinne chattiin. Olisiko se nimi nähtävissä jäljestäpäin myöskin? Niin, mun piti kysyä, kun mä on keskellä. On. Linkit löytyy seuraan sivulta vai YouTubesta suoraan vai mistä? Molemmista paikoista. Hyvä. Okay. Ja tässä on jotakin linkkejä näihin mun lähteisiin, niin on varmaan lisää niitä tarvitaan. Löydetään. Tosiaan mun nimi on Jarmo Koponen ja mä oon pitkän linjan toimittaja Helsingin yliopistossa myös jatko-opiskelija. Ja jarmokoponen.fi on mun oma kotisivu. Tämä muukalaismedia-aihe on mulle sillä tavalla tärkeä, että mä oon halunnut selvittää, mitä tapahtuu sille venäjänkieliselle medialle, joka koittaa nyt pinnistellä nykyisen Venäjän oloissa Venäjällä ja ulkomailla. Ja lyhyesti sanottuna Venäjällähän tilanne on se, että Venäjän propaganda on ajanut maan sellaiseen tilanteeseen, että Euroopassa on varauduttava pitkään sotaan. Ja Julia Davis on ukrainalaislähtöinen Daily Beast-lehdelle kolumnia tekevä kirjoittaja. Hän on tämmöinen Russian Media Monitor-sivusto, johon hän kerää erilaisia otteita venäläisistä ajankohtaismediasta, lähinnä TV-lähetyksiä. Ei kommentoi niitä varsinaisesti, mutta valittuja paloja, joissa näkyy hyvin tämä nykyinen tilanne. Tämä on siis NTV-uutisten yksi kysely, jossa kysytään, että pitääkö venäläisten valmistautua sotaan Euroopassa myös tämän erityisoperaation jälkeen, ja 80% vastaa, että kyllä. Ja syytä on siinä, että NATO tekee kaikkensa, jotta Venäjän kanssa syntyisi sota. Ja vain 9% sitä mieltä, että Eurooppa ei sotaa kaipaa. Tällä hetkellä on niin, että valoa tunnelissa on vain vähän, että venäjänkielinen media on jo periytynyt siihen mediaan, joka toimii Venäjällä ja muualla julkaistaviin versioihin. Ja kuten mä sanoin, niin mä teen tällaista tutkimusta. Tarkoitus on julkaista erilaisia aineistoja materiaalista. Mä olen kerännyt haastatteluja ja koonnut internetistä aineistoa. Ja mun kiinnostuksen kohteet on erityisesti olleet uudet journalismin tavat. Venäjällähän on syntynyt hirvittävä määrä tällaisia pienyhteisöjä, jotka tekee todella hyvää journalismia. Ja journalismi on mun määritelmän mukaisesti se on aina sellaista, että se syntyy ryhmätyönä. Ja mä olen itse mukana nykyään niin Parents Press Finlandin ja Parents Press Internationalin toiminnassa. Eli siis Parents Press on tämmöinen 30 vuotta toiminut organisaatio, joka on ollut Venäjän, Norjan, Ruotsin ja Suomen yhteistyöorganisaatio pohjoisen alueella. Ja siihen aikaisemmin kuuluneet jäsenet, toimittajat on olleet pohjoiselta alueelta kotoisin, mutta nyt sinne on otettu myös muualta ihmisiä, kuten mä olen täältä Etelä-Suomesta, mutta myös Karjala on kuullut tähän Parents Pressiin ja niin Venäjän Karjala kuin meidän Karjalammekin. Mutta tämän vuoden alusta saakka Venäjä ei ole kuullut tähän järjestelmään enää ollenkaan. He halusivat itse irtisanoutua ja nyt on käyty keskustelua siitä, että jatketaanko tätä pohjoisen alueen yhteistyötä ollenkaan ja missä muodossa jatketaan, mutta toistaiseksi on niin, että
jatketaan, että ruotsalaiset ja norjalaiset on saanut rahoitusta ja me tehdään yhteistyötä venäläisten alueellisten medioiden kanssa. Mä olen saanut tähän omaan työhöni apurahaa journalistien omalta säätiöltä Jokesilta ja sitten Barents Press on saanut rahoitusta Helsingin Sanomain säätiöltä. Ja ajatus on se, että tosiaan muutaman vuoden sisällä niin julkaisisin kirjankin näistä aineistoista. Tässä on mulla itselläni on tähän semmoinen kytky, että vuodesta 1985 mä olen ollut ammattimaisesti tekemisissä Neuvostoliiton ja Venäjän kanssa. Mä olin silloin stipendiaattina Moskovassa ja olen sen jälkeen niin seurannut Venäjää monella tavalla, asunut diplomaattina ja kirjavaihtajana Venäjällä muun muassa. Ja nyt tämä tilanne on siis venäläisten ja Venäjän kannalta sikäli karmea, että Venäjän arvostus laskee käytännössä katsoen kaikkialla, myös niin sanotussa globaalissa etelässä, jossa toisaalta on puhuttu, että siellä on Venäjän kannatusta edelleen olisi, mutta näin ei valitettavasti. Mitä se tarkoittaa globaalilla etelä? Globaalilla etelä on puhuttu yleensä aina tämmöisiä niin kuin näitä kehittyviä maita. Afrikan kehittyviä maita tai Etelä-Amerikan kehittyviä maita. Venäläinen propagandakin poistaa sitä, että siellä ollaan valmiita ottamaan vastaan venäläisten tukea eri muodoissa. Mutta käytännöllisesti katsoen koko ajan Venäjän poliittinen arvostus on heikentynyt myös näissä maissa. Tämä osoittaa siis globaalit tutkimukset. Ja Venäjä itse esittää tämän asian niin, ulkoministeriö siis, että entinen on ohi, että enää ei palata siihen, mikä on aikaisemmin ollut, eri tavoin ja eri syistä. Ja tämä on koskenut myös toimittajia. Eli siis mun kollegoitani toimittajia noilla tavalla. Enää ei ole mahdollista työskennellä Venäjällä, eikä siis nyt on hyvin harvoja enää kirjavaihtajia esimerkiksi, jotka työskentelee Venäjällä. Meillä suomalaisilla on onneksi 2 kirjavaihtajaa Moskovassa, Yleisradiolla ja Hesarilla, joka on erittäin hyvä juttu. Ja siis vanha historiahan jo kertoo siis sen, että aikoinaan puhuttiin kirjavaihtajia, että muistakaa, että ette kirjoita itseänne ulos Neuvostoliitosta. Nyt on tietysti sama juttu Venäjän kannalta, että voit olla tarkkana. Mutta mä olen ollut erityisen kiinnostunut tietysti näistä kollegoista, jotka ovat mitä kaikkein ammattitaitoisimpia venäläisiä. Ja he on muuttaneet Venäjältä sankoon joukkoon. Ja näitä maan ulkopuolelle päätyneitä tiedotusvälineitä on koko joukko. Ne tulee tässä myöhemminkin vielä esiin nämä nimet. Mutta ehkä tässä yhteydessä hyvä mainita myös nämä YouTube-kanavat. Eli siis YouTube on Voisi välissä kysyä? Joo, totta kai. Jatkan sitä, että miten muilla Pohjoismailla, mikä on tilanne muissa maissa, millä mailla ei enää ole? Mä itse asiassa en tiedä sitä kansainvälistä tilannetta, mikä se on tällä hetkellä, kuinka monella on ylipäätään toimittajia paikalla. Nyt Hannollinen Laurianhan oli siis myös Dagens Nyheter, siis suomalainen, mutta hänkään ei ole enää sellainen. On näköjään Facebookista pääsee etupäässä Ukrainassa. Toivottavasti ottaa selville oikeastaan, että kuinka monta siellä on. Tämä tiedän sen, että siellä on tämmöisiä vanhoja kansainvälisiä tuttuja, jotka on asuneet siellä 30 vuotta, 40 vuotta, niin heitä siellä edelleen on. Ja he raportoi jonkin verran. Ja he raportoi jonkin verran. Kaikki tämmöiset kuin AP ja Associated Press, niitäkin on varmaan on siis näillä isoilla toimistoilla on edelleen toimittajia. On siis paljon asioita, joista voi pitääkin kirjoittaa ja raportoida. Mutta siis tämmöinen niin kuin ilmiö, joka on sinänsä tärkeää, niin on YouTube, joka on todella merkittävässä osassa tiedonvälitystä tällä hetkellä ulkomailla ja venäläisille.
se toimii siellä maassa. Sitä voidaan katsoa, siis kiertää näitä internet-asetuksia niin, että sitä voidaan vapaasti katsoa ja sitten toisekseen sitten edelleen tehdään erilaisia projekteja, joiden tunnetuimmat toimittajat on tämmöisiä nimiä kuin Alexander Jussef, joka oli pitkään Echo-paskiin, tämmöisiä kantavia voimia, Maxim Katz, Ekaterina Schulman, myös Mihail Khodorkovskin kanavat kuuluu tähän samaan asiaan, siis tämän Egerderin maksamat toimittajat ja niin edelleen. Ja täytyy sanoa, että tämä niin kuin ulkomailla toimiva venäläinen mediajärjestelmä niin tuottaa huomattavasti paremmin ja parempaa sisältöä kuin tämä Venäjän federaatio ja venäläinen media. Mutta siis Venäjällä on edelleen joitakin tunnettuja arvostettuja toimittajia ja joitakin arvostettuja toimituksia, jotka tekee töitä. Mutta nämä on vähän sellaisia, että näistä täytyy olla jo aika hyvin perillä Venäjän mediasta ja Venäjästä yleensä ei pystyy seuraamaan näitä niin, että se ei ole pelkästään propagandan omaksumista. Ja pointtihan on siis se, että nämä ihmiset toimii edelleen Venäjällä, että he on venäläisiä ja venäjäläisiä. Alexander Morozov on siis nykyään Karlovin yliopistossa Tsekissä Prahassa opettava, filosofia opettava pitkän linjan toimittaja ja kansalaisvaikuttaja. Ja hän on pohtinut sitä, että näitä media-alan maastamuuttaneita on nykyään jo yli 20 000. Ne toimii 10 eri maissa. Ja tämä ajatus siitä, että nämä ihmiset ovat lähteneet pois sieltä pohjaa siihen, että edellisen vuosikymmenen aikana niin Venäjällä kasvoi tämmöinen yhteiskunnallisten vaikuttajien rooli. Niihin kuuluu korruptiovastainen säätiö, Aleksei Navalnin nimi on varmasti kaikille tuttu. Jablako-puolue sinänsä on ollut edelleen merkittävässä asemassa. Siellä on ollut tämmöisiä hyvin voimakastahtoisia poliittisia johtajia siinä puolueessa, muitakin kuin Grigori Javlinski, joka on vanha tuttu 30 vuoden takaa. On tämmöinen yleinen kansalaisrintama järjestelmä olemassa. Memorial toimi pitkän aikaa myös siis näiden Stalin ajan puhdistusten ja muun muistihistorian säilyttäjänä. Avoin Venäjä on näitä ulkomailta rahoitettuja järjestelmiä, joissa on ollut erilaisia poliittisia tekijöitä alueella. GOLS on siis tämmöinen vaalitarkkailijajärjestelmä. Ja sitten nämä merkittävässä asemassa ylipäätään tämmöisessä venäläisessä keskustelussa on ollut nämä muutamat kansan tai kunnallisvaltuustoihin päässeet edustajat, joita on joissakin kunnissa ollut. Ne on tavallaan muodostaneet semmoisen pienen oppositiohenkisen ryhmän, joka on näkynyt myös meidän mediassa sillä tavalla, että heillä on yleensä ollut jotain. Yksi kysymys. Onko sitä Memorial lakkautettu sitten? Memorial on lakkautettu, joo. Mä luulen, että se kirja Luiden tie, hyytävä kirja sinänsä, mutta siinä puhuttiin aika ylistävästi siitä Memorialista, kuinka siinä on ollut hyvin suuri vaikutus Stalinin vainojen esiin tuomisessa. Ilman muuta. Meillä on kaikilla meillä on ollut iso vaikutus, että on perustettu ja sitä vastaan on tämä nykyinen hallinto käynyt. Olette käynyt sitä vastaan, että tätä Stalinin vainoa vai sitä, että Memorial on myöskin siirtänyt katseita enemmän tämmöiseen Navalnyin ja muiden oppositio-ihmisten vangitsemiseen? Ei oikeastaan siitä ole ollut kysymys. Siis, yritetäänkö kieltää se vanha Stalinin perintö? No joo, siis vanha Stalinin perinnön kieltäminen, tietysti siinä on monta syytä, minkä takia näin on käynyt, että sitä ei haluta korostaa. Yksi on siis se, että näitä Stalinin vankileirien partioita on ruvettu korostamaan, että he olivat samalla tavalla uhreja kuin nämä vangit. Sitä on Luoden tiessäkin todettu. No joo, ja tämä on yksi sellainen tapa, jolla voidaan niin normalisoida tätä tilannetta ja selittää, että
tässä niin kuin kaikki on kärsinyt tämän saman asian, että ei kannata erotella täältä näitä vangituksi joutuneita. Ja koko tämä niin kuin Neuvostoliiton kollektiivinen kärsimys on paljon isompi asia ja muuta. Se on siis isossa osassa sitä valtakunnan politiikkaa monella eri tavalla käsiteltynä, mutta että siis Memorial sinänsä ei ole ollut toivottava järjestö sen takia, että se on tuonut esiin meitä nimenomaan Stalinin epäkohtia. Mutta joo, siis Venäjällä on toiminut tämmöinen niin pienimuotoinen oppositioliikehdintä edellisen 10 vuoden ajankin. Ja siitä tosiaan niin me ollaan siitä jonkun verran saatu merkkejä sen takia, että on ollut Memorialin ihmisiä, on ollut monia muitakin, jotka on pitäneet yhteyttä myös meihin muualla asuviin ihmisiin. Ja me ollaan saatu sieltä niin tärkeitä tietoa siitä, että mikä on se Venäjän yleinen ilmapiiri tällä hetkellä, koska lähtökohtaisesti on tietenkin niin, että suuret massat ovat propagandakoneiston johdattamassa. Ehkä tuohon hänen kysymyksensä vaan siitä aikaisuuksena. Miten nyt näinä aikoina, niin miten paljon voi katsoa, niin kuin, että Stalinin maine olisi niin kuin myötämielessä korostunut Venäjällä nykyisin? Siis että hänen niin ikään kuin merkityksensä suuren isänmaallisen sodan ja niin päin pois. Niin että... No siis se on tietenkin ollut koko ajan, että Stalin siis ollut siis sillä tavalla, että hän on ollut suuri järjestelijä. Ja hänen merkityksensä tämmöisenä suurena venäläisenä on erilaisissa mittauksissa ja kyselyissä niin noussut arvoon arvaamattomaan. Niin, onko kuitenkin tämän Putinin aikana? No joo, periaatteessa kyllä, mutta sitä on haluttu pitää myös alempana. Tämmöinen yhteiskunnan militarisoituminen, siis tämmöisten erilaisten sotilaallisten kovien arvojen kasvaminen on ollut koko ajan taustalla tässä. Se on sellainen filosofinen kysymys, kuinka paljon me voidaan antaa arvoa ja paljon arvoa niin kuin Stalinille sinänsä ja näille henkilöille. Muistatko semmoinen, mitä Churchill sanoi aikana, että Stalin astui valtaan, niin Venäjän armeija oli puukepellä taisteleva hevosjoukko. Ja kun Stalin kuoli, heillä oli ydinase. Kyllä. Mutta tosiaan viimeisen 15 vuoden aikana niin tilanne on muuttunut aika paljon Venäjällä. Ja nyt tullaan sitten siinä tilanteessa, että nämä organisaatiot, järjestöt, jotka on perustettu, jotka ovat juuri tason kansalaisliikehdintään, sitä käytännössä katsoen ollenkaan. Jonkun verran ympäristöliikettä edelleen, mutta sitäkään ei mitenkään merkittävissä määrin. Mutta sitten on tämä niin kuin, tämä siskon tekemä kuvakollaasi näistä erilaisista venäläisistä, venäjänkielisistä ulkomailla toimivista medioista, jotka on siis hauska ihan vain noin niin kuin, että tämmöisiä kuvia kun näet, niin näistä tiedätte, että niistä löytyy kaikilla tuosta asiallista juttua Venäjästä. Mä oon haastatellut kaikkiin näihin organisaatioihin liittyviä ihmisiä, ja osa ihmisistä on sellaisia, että heitä voi siteerata vapaasti. Osa ihmisistä on halunnut, että heidän nimensä mainita. Mutta täällä on tämmöisiä merkittäviä organisaatioita, niin kuin muun muassa BBC:n venäjänkielinen palvelu. Sieltä ja Deutsche Welle. Mun täytyy sanoa, että Deutsche Welle on myös mulle tällä hetkellä niin kaikkein, voisi sanoa, lähes Venäjän informaation lähden näistä niin tämmöisistä hyvin toimitettuista ulkomaisista isoista toimitustaloista. Sitten on ihan asia erikseen on tietenkin nämä Venäjällä pitkään toimineet tai Venäjän niin kuin sisällä toimivat organisaatiot, niin kuin Virska ja Mediazona esimerkiksi. Mutta näistä vähän enemmän vielä tässä myöhemmin. Mutta äsken mainitsin, että Aleksanteri Konfassa esimerkiksi niin oli näistä Venäjän ulkomaille muuttaneista media-ihmisistä. Helsingin yliopistossa tehdään kiinnostavaa
laajempaa tutkimusta, josta tuloksia varmaan tulee vuoden kuluttua suurin piirtein, että mikä tämä on tämä tilanne näiden muualle muuttaneiden toimittajien osalta ja miten he itse kokevat oman ammatillisen kehittymisen. Se on todella tulee olemaan mielenkiintoista nähdä ja kuulla. Hesarilla, niin kuin monella muullakin isolla medialla on ollut käytettävissä, niin venäläisiä Venäjältä lähteneitä toimittajia, toimitusharjoittelijana muun muassa Hesarissa oli tämmöinen Andrei Grishin. Hän on tuolta Venäjän kaukoidesta itse asiassa kotoisin, siellä ollut oman mediansa johtaja. Ja hän on pohtinut monessa artikkelissa Venäjän nykytilaa, kannattaa lukea. Mä olen jonkun verran viimeisen 15 vuoden aikana niin seurannut näitä Venäjän medioita myös sitä kautta, että miten venäläiset kriitikot ja nämä tilastoihmiset näkee tämän Venäjän median kehittymisen. Venäjän mediassa on ollut siis pitkän aikaa tietenkin tämmöinen viihteellistyminen nähtävissä hyvin, ja siellä on siis satsattu paljon siihen, että tehdään korkeatasoista viihdettä, mutta sitten myös ihan sellaista niin kuin bulkkitavaraa. Ja ehkä yksi kaikkein mielenkiintoisimpia tässä ihan viime viikkojen asia on ollut se, että kun siellä on tällaisia suuria poliittisia show-esityksiä, ohjelmia ollut joka ilta viimeisen 1,5 vuoden ajan, niin vasta nyt tämmöinen viihdeohjelma ohittaa suosituimmuudessaan nämä tämmöiset sotaan keskittyneet ajankohtaisohjelmat. Ja Andrei Malahov on siis tuollakin television päätähti, ja hänellä on ollut näitä tällaisia keskusteluohjelmia, jotka on siis varmaan amerikkalaista viihdegenreä tunteville tuttuja. Se on siis, ne on tällaisia sydäntä särkeviä paljastuksia perheiden keskinäisistä draamoista ja muuta, mitä Andrei Malahov on tehnyt aikaisemmin, että on tämmöisiä yhteislaulutusohjelmia ja ne on olleet ne kaikkein menestyneempiä. Mutta joo, venäjän kielistä mediaa, niin sitä on tutkittu myös Venäjällä. Tässä on esimerkiksi muutama havainto, jonka on tehneet venäläiset tutkijat, jotka huomasin, he on miettineet ja tutkineet, miten Saksassa suhtaudutaan venäjänkieliseen mediaan. Ja tämä on siis tämmöinen kommunikologi-ryhmä venäläisiä ja samalla tavallaan tämä näkyy myös Suomessa sitten, että on vaikea suhtautua pelkästään kriittisesti ja arvostavasti Venäjän tapahtumiin tai tähän esimerkiksi meidän tähän rajakysymykseen, että tässä voidaan pohtia sitä, että olisiko pitänyt olla empaattisempia päätöksiä tehdä, onko meillä riittävästi mietitty meidän venäläisiä, meidän venäjänkielisiä ja niin edelleen, mutta näitä pohditaan joka paikassa Euroopassa. Meidän venäjänkieliset pitänyt mielenosoituksenkin tästä. Nämä on niitä kuvia justiin, jotka on. Just, joo, siitä, joo. Mutta tämä on tietenkin aivan olettavaa ja odotettavaa, että näin tapahtuu. Koska siis se, että pääset tapaamaan sukulaisia siellä on kaksoiskansalainen, niin se tuntuu aivan luonnolliselta. Toiset näistä venäjänkielisistä puhuu jo, kun sanoo, että tämmöinen päätös on absurdi. Joo. On ihan väärin, mutta se on sitten taas jo poliittinen kysymys. Mutta puhuuko ketkään niin kuin alusta Venäjälle tämmöisistä syistä? En mä ole sellaista keskustelua huomannut. Mutta siis meillä on kuitenkin se, mikähän tämä venäjänkielisten määrä nykyään on se 80 000 ehkä. Kyllähän siihen joukkoon mahtuu erilaisia ihmisiä, siis miettimään erilaisia, heillä on erilaiset suhteet Venäjään, on kiinteimpiä, varsinkin niin Venäjällä asuviin sukulaisiinsa kiinteimpiä ja löyhempiä, mutta siis nämä Saksassa tehdyt tutkimuksethan osoitti siis sen, että on vaikea löytää sitä yhteistä kieltä, kun sä puhut eri lähtökohdista.
mutta sä asut jossain toisessa maassa ja jos sä oot sen venäjänkielisen uutisagendan tavallaan vaikutuspiirissä koko ajan, niin sä näet maailman todellisuudella tavalla, kun sä näet sen muuta. Et sillä meillä ei ole mitään. Tämä sosiaalinen kuplautuminen, että miten ihmiset niin elää siinä omassa informaatioympäristössään ja sitä kautta, niin siinä on hirveän vaikea vaikuttaa ulkopuolella. Samahan on niin kuin esimerkiksi Trumpismissa ja niin koko Googlehan perustuu siihen, että jokainen saa omaan kuplaansa sopivia. No joo, siis kyllä se sitäkin on. Tässä mä tähän nimenomaan tuun kohta Google-hommassa. On siis tämä kuva, mikä on nämä pallukat tästä, niin tämä on Telegram-kanava. Tämä on mun Telegram-kanava. Mä seuraan periaatteessa varmaan jotain 150 erilaista niin Telegram-kanavaa, josta sitten niin kuin mulla on valikoitunut kärkeen mun mielestä tärkein kiinnostavimpia. Tässä tapauksessa tämä True Story on ehdottomasti mielenkiintoisin ollut jo 1,5 vuotta. Helsingin yliopistossa työskennelleet ihmiset ehkä tuntevat Lev Serhersonin, koska hän on ollut tekemässä sellaista palvelua kuin Integrum, joka on siis tämmöinen palvelu, joka on koostanut kaikenlaisia venäjänkielisiä media-aineistoja jo vuosikaudet erilaisilla algoritmeilla. Ja niitä on sitten tarkoitettu tutkimuskäyttöön tutkijoille maailman yliopistoihin. Ja Helsingissä on otettu käyttöön nämä jo varmaan 15 vuotta, 20 vuotta sitten. Ja oli siis osa silloin aikoinaan että tämmöistä bilateraalista kauppaa. Eli siis suomalaiset saivat sen ilmaiseksi sieltä, koska siis puhuu tähän, että jotain pitää Venäjältä ostaa ja sen Mustajoki ja muu ymmärsivät, että se on hyvä palvelu. Se hankitaan. Mä oon käyttänyt sitä itse hyvin monessa työssä. Joka tapauksessa Lev on ollut sitä kehittämässä. Hän on ollut kehittämässä Yandexin eli venäläisen Googlen hakukonejärjestelmiä. Ja lähdettyään Venäjältä pois, hän rupesi vuosi sitten miettimään, että mitä hän oikein voisi tehdä, jotta hän voisi palvella venäläisiä. Ja hän kehitetään palvelun ja True Story News. Lev on myös käynyt koko ajan kamppailua Googlea vastaan tässä viimeisen vuoden ajan. Sitä, että Google levittää Venäjän propagandaa ja siihen vaikuttaa Googlen algoritmit. Siinä toimii myös tämä väärin siinä. Että tällaista aineistoa ei pitäisi sitä kautta tulla. Tällainen palvelu, jonka hän on kehittänyt, johon hän on palkannut ihmisiä, niin toimii siis useilla eri kielillä, useissa eri maissa. On siis muun muassa Baltian uutiset, on muun muassa Venäjän uutiset, on muun muassa Valko-Venäjän, on olemassa Keski-Aasiasta uutisia. Ja nämä sivut toimii siellä tavalla jännästi, että onko se näyttää, että klikkaa auki vaikka tämmöisen Hamas-uutisen Israelista, niin sinne on valittu 10 tärkeintä aihepiiriin liittyvää uutista. Ja jokaisesta uutisesta eri uutistoimistoista yksi kappale. Niin, että kun sitä lukee, niin voi lukea tavallaan kokonaista tarinaa, joka itse asiassa koostuu 10 erilaisesta palvelusta. Se on todella vaikuttava ja hyvä palvelu, jos on venäjänkielinen taito, niin kannattaa käyttää. Rapasin. Yritätkö väittää nyt, että käyttämään tuollaisia palveluita, niin kun mä pohjaltaan muutaman kanavaan, kun me seurataan, niin saadaan hyvin yksipuolinen näkemys. Ja itse asiassa mua häiritsee se, että mulla oikeastaan mitään yleiskuvaa. Jos mä käytän tuollaisia palveluita, voiko mä saada paremman yleiskuvan tapahtumien kulusta? Joo, voit, mutta tässä on koko ajan siis mä oon tehnyt töitä ulkomaan toimittajana vuosikymmenet. Ulkomaan toimittajan työhän on sitä, että olet istunut siis lukenut 5-6 erilaista uutistoimista koko ajan. Se kertoo suurin piirtein samaa asiaa jatkuvasti. Teet niistä valintoja, mitkä on tärkeimpiä asioita.
Tai mä oon ollut uutisissa, TV-uutisissa Ylestä, niin suunnitteleva toimitussuhteen. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että se ihminen, joka miettii, että minkälaiset on seuraavan päivän uutiset, niin niistä noin 80% tiedetään etukäteen, mitä asioita seuraavana päivänä kerrotaan esimerkiksi TV-uutisissa. On sitten tai radio-uutisissa. Tämä on siis ihan normaali tämmöistä rutiinia niille ihmisille, jotka tekee uutisten kanssa töitä. Ja tästä rutiinista johtuen nämä uutistoimistot pystyy tarjoamaan sulle 2-3 tärkeintä asiaa, jotka niiden mielestä sun on hyvä tietää. Sitten sä haluat ruveta rikkomaan sitä kaavaa, niin sitten rupeat hakemaan siihen jotain omia tietolähteitä. Ja usein on niin, että ihmiset on sitä mieltä, että tietää paremmin kuin muut. Ja haluaa ruveta käyttämään jotain sellaista tietolähdettä, jota käyttää harmat. Mutta se ei ole siis se, miten normaalisti uutisihmiset toimii. Uutisihmiset eivät etsi niitä tietoa, joita mahdollisimman harvat käyttää, vaan se lähtee siitä, että mahdollisimman monet käyttää jotain lähdettä. Ja niistä tehdään sitten jonkunnäköinen synteesi, mikä on tärkeää. Selittikö tämä yhtään tätä tilannetta? Siis mun mielestä se ei ole mulle mikään ongelma tietää, kun mä tiedän, että mikä on venäläisen median, mikä on niitä lähteet, päälähteet, mikä media kuuluu mihinkin, vaikka ryhmään, minkälaisia uutisia ne periaatteessa tekee. Niin niitä voi seurata, toisia ei kannata seurata. Yksittäisenä kuluttajana niin täytyy loppujen lopuksi muodostaa käsitys siitä, mikä tämä ennakkouutinen, tai sä puhuit 80%, että millä perusteella on täytyy valita. Se on selkeä käsitys siitä. Sun täytyy olla käsitys siitä, mikä on Yleisradion uutiset, mikä on Hesarin uutiset, mikä mukaan ne toimii. Ja ajatella, että siellä voi olla myös jotain muuta. Joo, niin se menee. Tämähän tekee hyvin vaikeaksi saada mitään käsitystä mistään asiasta. No, ei se mun mielestä tee sitä vaikeaa. Päinvastoin se helpottaa sitä, mikä sun puolelta tehdään valintoja. Mutta nyt kun siis periaatteessa joo, siis venäläinen esimerkiksi, Venäjällä käydään keskustelua paljon siitä filosofiasta, minkälaiset uutiset on tällaisia tärkeitä ihmisille välittää, koska ihmisillä on niin paljon enemmän kanavia käytössä kuin ne oli aikaisemmin. Niiden ei tarvitse uskoa valtion virallisia tarinoita pelkästään, koska ne voivat uskoa myös esimerkiksi sotatilanteessa näitä sotakirjeenvaihtajia, jotka on tämmöisiä yksittäisiä loginkirjoittajia, jotka pitää yllä erilaisia palveluita, tai ne voi uskoa länsimaisia tiedonvälityskanavia, tai sitten ne voi uskoa näitä omia. Ja tämä monimuotoisuus on tavallaan yksi ase tiedon välitystä, semmoista niin kuin mahdollisimman selkeältä ja rehellistä tiedonvälitystä vastaan. Oliko se joku kysymys? Mietin, että onko vai jenki, kun tämä menee tavallaan. Siis monen mielestä Ylen uutisithan tuntuu hyvin laiskalta uutisten teolta, koska 6 uutiset ja 9 uutiset on yleensä ihan samat. No, niillä ei yleensä, mutta mä en osaa, siellä voisi niin... Yleisradio kertoo sit siitä, minkä takia se tekee näin, kun se tekee. Mutta tämä on, mikä tähän venäläisen on mun mielestä mielenkiintoinen, on siis se, että tämä Vatsili Kakov, joka oli aikoinaan niin Lenta.ru, eli tämmöisen yhden Venäjän suurimmista ajankohtaispalveluista, niin tekninen päällikkö, joka mietti myös näitä samanlaisia uutisten listauksia ja niiden niin tärkeysjärjestykseen laittoa, niin hän on nyt pitkän aikaa tässä vuoden verran tutkinut samalla tavalla kuin minäkin näitä maasta muuttaneita toimittajia ja on jo ihan selkeästi nähtävissä, että on eri asia tehdä töitä Venäjällä ja se yleisö on ihan toisenlainen siellä Venäjällä kuin se yleisö, joka on Venäjän ulkopuolella. Niin se, mikä on tässä keskeistä, on se, että meillä on syntynyt jo 2 erilaista mediakenttää, eli voidaan ajatella, että me ollaan siinä tilanteessa, jossa sulla on
Venäjän nykyjohtoa uskova yleisö ja sitten sulla on olemassa tämä nykyisen tilanteeseen kriittisesti suhtautuva yleisö, joka on ulkomailla. Ja näitä tosiaan maasta muuttaneita toimittajia, niin heitä on paljon. Ylja Azar on yksi tämmöisiä ihan huipputoimittajia. Hänen vanhempansa on ollut siis merkittäviä kirjailijoita jo Neuvostoliitossa ja niin hän mun mielestä sanoi hirveän hyvin, että nyt ollaan siinä tilanteessa, että on olemassa tämmöinen rinnakkaismaailma, jossa monet Venäjältä muuttaneet elää, mutta silti kaikki kokee, että he tekevät töitä niitä venäläisiä varten, jotka on jääneet Venäjällä. Ilja on voittanut 2 kertaan tämmöisen mediapalkinnon, Redgallekia-palkinnon, joka on tämmöinen mediapalkinto, joka tukee vapaata ammattijournalismia. Tämän niin kuin listauksesta voi hyvin päätellä sen, että minkälaista aiheista näitä palkintoja annetaan ja kenelle niitä annetaan. Tämä on ihan Wikipedian tietoja, mutta nämä on hyvin paljastavia. Paljastavia ja sitten taas toisaalta niin kuin informatiivisia listauksia, että hakee tuttuja ihmisiä. Mä jotenkin olen itse mieltänyt tämmöisen vapaan toimittajaporukan aina siihen, että löydän kiinnostavan henkilön niin ihmisen, joka kirjoittaa hyvin tai tekee tärkeistä aiheista juttuja, niin kannattaa seurata sellaisia, koska kaikille toimittajille, riippumatta siitä, missä he asuvat, on tärkeää se, että he säilyttää luottamuksen yleisönsä, niin kuin kirjailija. Että sä voi pettää sitä yleisön luottamusta, jos sä sen teet, niin sulla ei minkäännäköistä tulevaisuutta. Aika monet näistä toimittajista, niin heitä tapaa tällaisissa yhteiskunnallisissa tilaisuuksissa, niin kuin Ilja esimerkiksi on tässä Marat Bjelmanin kanssa. Marat Bjelman on tässä galleristi, mutta hän tuli aikoinaan kuuluvaksi. Oli yksi näitä Jeltsinin taustapiruja, poliittisen teknologian, eli siis vaalivaikuttajia, kehitti järjestelmiä, joilla saatiin valtion poliittisia Jeltsinin taakse. Tämä kuva on tässä siinä mielessä, että me tunnetaan toi Svetlana Tsikhanovskaja. Hän on siis meille Valko-Venäjän johtaja Venäjällä ja Valko-Venäjällä, niin Lukashenkan rooli on tietenkin se merkittävin. Mutta näin tämä toimii. Mä oon miettinyt sitä, että mikä niin tämmöisen Venäjän median seuraamisessa oikein on mielekästä ja minkä takia mä itse sitä teen. Ensinnäkin piirit on hirveän pieniä ja ne on samoja ihmisiä, niin kuin tuossa aikaisemmin on kertonut, jotka näissä erilaisissa tilaisuuksissa esiintyy tai joiden nimi esiintyy paljon julkisuudessa. Ja sitten niin kuin, toisin kuin nämä tämmöiset valeuutisia ja valheellisista uutisista kertovat ihmiset väittää, niin toimittajan työn avoimuus on myös sen toimittajan töiden varmin vakuutus sille, että he tekevät työtään niin rehellisesti kuin heillä on siihen mahdollisuus. Ja tämä toimii kaikkialla, mutta samalla tavalla kaikkialla meillä on myös ongelmana jonkunnäköinen itsesensuuri. Ja Venäjän alueella tietenkin nämä alueelliset johtajat, niin heillä on paljon valtaa. Heillä on taloudellista valtaa ja heillä on valtaa myös vaikuttaa siihen, että millä tavalla asioista pitää kertoa. Propaganda hyödyttää monia ihmisiä. Putinin mediakentän mysteerejä on siis kirjattava jonkun verran ylös. Minua itseäni ihmetyttää se, että miten voi olla sellainen tilanne, jossa sulla on siis kymmeniä ihmisiä,
jotka on todella hyvin ansaitsevia, jotka valehtelee päivästä toiseen, niin silti he ovat niin suosittuja ihmisiä. Ja vaikuttaa siis siltä, että Venäjällä kansa suorastaan huutaa tätä propagandaa. Kaikkein entisen tietysti ihmetyttää, että tuskin on sellaista ihmistä, joka ei olisi tajunnut Neuvostoliiton propagandaa. Ja loppujen lopuksi vaan harvathan siihen enää usko niin kuin ihan avoimesti ja kaikki. Ja näyttää siltä, että nyt se on sitten parissa sukupolvessa tai yhdessä sukupolvessa niin unohdettu täysin. Itse asiassa nämä on kommentteja mun haastattelemilta ihmisiltä, jotka miettii muun muassa sitä, että onko kysymys siitä, että ihmiset ei halua kertoa rehellisesti, mitä mieltä he ovat nykyisistä tilanteesta ja esittävät uskovansa propagandaa, vaikka eivät sitä usko. Eikö se muuten yhtenä syynä se, että Putinin aikana oltiin vaurastuneet ja vakituneet? Stalinin aikana kaikki oli köyhiä. Joo, paitsi että ei ollut. Presidentin aikana oli siis huomattavia tuloeroja ja siis niin kuin, suhteessa voidaan ajatella, että Eihän siinä aikana ollut ihmisiä, eihän ne omistanut, vaan ne hallitsi isojakin omaisuuksia. Joo, mutta ihan tietysti nykyäänkin sanotaan, että saarihallitus omistaa kaiken Venäjän, on vaan hallintaan. Olisi aika paljon saattanut viedä maasta pois ja niin edelleen, että tilanne on siinä mielessä muuttunut. Mutta joo, siis kyllä ilman muuta, mutta niinhän se ymmärtääkseni se on joka paikassa myös, että aika moni ihminen hyötyy tämmöistä autoritäärisestä johtajasta tai diktaattorista, niin kuin Venäjän yhteydessä voidaan. Eihän Neuvostoliitossa ollut niin sanottua keskiluokkaa. No se keskiluokan määrittely on kanssa vähän sellainen, että miten se tehdään. Mä oon tästä jonkun verran vääntänyt kättä ihmisten kanssa, että mikä se on se merkitys. Nämä on siis, mutta niin sanottu, niin Venäjällä on paljon muitakin ihmisiä, jotka tekevät tätä propagandatyötä, jotka ei ole sellaisia niin näkyviä henkilöitä. Niin. Anteeksi, se on näin jo, mutta avaan mulle vielä enemmän sitä, että kun sä sanoit, että aika moni hyötyy diktatorisesta johtajasta, niin millä tavalla sä näet sen? No taloudellisesti muun muassa hyötyy. Siis sulla voi olla joku yritys, joka vie tai tuo jotain ja että saat siihen itse oikeudet sen takia, että se niin hallinto haluaa antaa sulle. Tämä on niin yksi tämmöinen tapa. Näitä on erilaisia. Joo, mutta siis toisaalta se nyt ei ole hirveän suuri kansanosa, he taas sitten pitävät sitä. No ei, se hirveän omaisuus on hirveän keskittynyt. Joo, se on siis Neuvostoliitossa keskittynyt ja se on Venäjällä keskittynyt. Siis sanotaan, että miten niitä nyt ikinä lasketaankin, mutta sanotaan, että omaisuus on Venäjällä Moskovassa ja siitä suurin piirtein puolet, suurin piirtein se mikä on Venäjällä Moskovassa käytössä, niin Pietarissa on käytössä puolet ehkä siitä. Sitten kun mennään johonkin Jekaterinburgiin, Siperiaan, niin siellä on ehkä neljännes siitä, mitä on Moskovassa käytössä. Ja silti siellä on miljonääriä. Ja kun tulee aina pienempiä paikkoihin, niin aina vähemmän käytössä sitä rahaa, mutta suhteellisesti siellä niillä ihmisillä on silti rikkaita ja köyhiä. Mutta tämä järjestelmä toimii tällä tavalla. Eikö sitä pajarit ole ollut aina? No joo, siis kauhean paljon voidaan Venäjää niin monimutkaisesti selittää sillä, että ne on tämmöisiä historiallisia kulkuja ja näissä on niin kuin kehitys tapahtunut sillä omalla tavallaan oman maan historiallisen kehityksen mukaisesti. Mutta että siis kun mennään siis näihin, ketä nämä ihmiset, niin tässä niin kuin on vaan lueteltu. Tässä on hyvä, DOST-kanavalla oli hyvä tämmöinen ohjelma, jossa käytiin läpi näitä ihmisiä. Me löytyy ne ihmiset tuolta noiden vaaleansinisten numerosarjojen alta, ketkä on olleet sellaisia, jotka on olleet näkyvästi tämmöisiä liberaaleja tai niin länsimaisittain tai meikäläisittäin ajattelevia toimittajia, jotka on nyt selkeästi Venäjän propagandan todella hyödyllisiä kumppaneita. Ja
puhuttiin aikaisemmin tästä niin kuin Googlesta ja muista, niin Yandexiin liittyy tämmöinen samanlainen asia. Ei tämä niin sotatilannekaan, tai siis Venäjällä erikoisoperaatio, niin se muuttunut yhtäkkiä oikeastaan uutiskentässä yhtään mitään, koska uutiskenttä oli jo ajettu sellaiseksi, että se jatkui samanlaisena sen jälkeen, kun hyökkäys oli tapahtunut. Siis meillä on mun mielestäni aivan oikeutettua puhua Venäjän aggressiivisesta hyökkäyksistä, koska niin todellakin tapahtui, mutta kaupuksella 2014 se ja niin tapahtuiko taas 2022 vaan yksi osa tätä eskalaatiota, niin se on sitten niin kuin toinen asia on niin kuin sekä määritelmällisesti että filosofisesti keskustelua. Mutta joka tapauksessa siis tämmöinen uutispäivä, niin uutispäivää voi määrittää ihan siis niin kuin määrällisesti, että pannaan erilaiset uutisaiheet jonoon, tai sitten, että ne on määritelty aiheiden mukaan. Tässä on erilaisia vaihtoehtoja, että näitä asioita tutkia ja selvittää, mutta tämä on sitä, mitä mä puhuin siitä aikaisemmin, että uutisia niin määritellään ja määritelmällisesti sitten niiden tärkeysarvoja ja merkitystä niin voidaan hienosäätää. Mä olen jonkun verran haastatellut siis sellaisiakin venäläisiä, jotka nimenomaan ei halua nimeä julkisuuteen, jotka on sitä mieltä, että me tiedetään aivan älyttömän vähän siitä, että mitä Venäjällä tällä hetkellä ajatellaan. Mitä tapahtuu Kremlissä, mitä he oikein haluaa ja niin edelleen. Ja näitä meneillä oleva prosesseja, niin niitäkään ei kyetä kunnolla selittämään, eikä edes yritetä selittää, niin kuin uutistoiminta ja venäläinen media ei tee tavallaan, että tiedostaa niiden oleellista roolia ollenkaan. Historian tutkijoilla on erilaisia näkemyksiä. Mun opettajani toi Ihalainen Timo sanoi, että 80% historian aineistosta löytyy sanomalehdistä. Siis minkälaista aineistoa meillä on vastaatuessa käytettävissä Venäjän tutkimuksessa. Erittäin kiinnostavaa on tällä hetkellä itse seurata tätä Venäjän alueellista kehitystä, mitä tapahtuu Venäjän alueella. Se on ollut kiinnostavaa aikaisemminkin, mutta Venäjän tutkimusta tai Venäjän niin kuin uutismaailman ja Venäjän asioiden ymmärtämisessä on keskittynyt itsekin hirveän paljon Moskovan tai Pietariin. Nimenomaan nämä alueet on ollut pimennossa ja tämän viimeisen vuoden aikana niiden merkitys ja niiden välittävät näkemykset on tullut mulle itselleni huomattavan paljon tärkeämmäksi. Me ollaan Panespressin parissa niin haastateltu näitä ihmisiä järjestetty heille tämmöisiä vetäytymisiä. Natalia oli meidän vetäytymisessä tuolla Riiassa ja jututin häntä siellä. Ja hän kertoi, että minkälaista tämä Semin työ on. Ja kiinnostavaa on tietysti se, että hänkin muisti mainita tämän, että he totta kai kertovat Aleksei Navalnista ja siellä muun muassa niin sensuuri iski sillä tavalla, että heidän omistajansa oli sitä mieltä, että ei pidä Navalnia liikaa korostaa, koska hänen muu bisnes kärsii siitä, että kerrotaan korruptiosta ja näistä vaikeuksista. Se on siis sellainen uutiskanava, joka on 10 vuotta toiminut, enemmänkin jo 13 vuotta toiminut. Ja he on etupäin keskittynyt kaupunkeihin, joissa on alle 1 miljoonaa asukasta. Mä tuossa aikaisemmin kerroin, että mä oon tehnyt näitä haastatteluja paljonkin, niin mä oon vähän luetellut niitä, että mä oon siis kiertänyt eri puolilla Eurooppaa haastattelemassa ihmisiä. Ja tässä vielä kertaalleen nämä mediat, joiden ihmisiä
on jututtanut. Ja niin, tämä on hyvin laaja kenttä tätä väkeä. Mulla on haastatteluja ehkä noin 70 tehty. Mä jatkan niitä vieläkin eri tavoin. Mä oon ehkä tavannut puolet näistä ihmisistä henkilökohtaisesti ja osa on vastannut kirjallisesti ja osa on ollut mahdollisuus onlinella tavata. Myös kieltäytyneitä ihmisiä on paljon. Tällaisia tunnettuja venäläisiä toimittajia, jotka ei halunneet haastateltavaksi. Mulla on itse asiassa kaikille näille ihmisille aina samat kysymykset. Ja nämä vastaukset, joita nämä ihmiset antaa, niin on kaikki hyvin erilaisia, joista voi päätellä, että he eivät valehtele, he eivät ole keskenään sopineet, miten pitää vastata mihinkin kysymykseen, vaan vastaukset on hyvin monenlaisia. Mä en tiedä, onko tämä minkälainen Venäjän median 10 vuoden kuluttua niin tärkein kysymys, mutta se on ollut kiinnostava kysymys. Koska me tiedetään suurin piirtein, että mitä 10 vuotta sitten tapahtui. Tässä on yksi tämmöinen toimittaja, joka kertoo, että he tunnisti paikallisvaaleissa, että vaalivilppiä tapahtuu kuinka paljon, mutta heillä oli vaikea löytää yhtään sellaista henkilöä, joka voisi kertoa tästä vaalivilppistä. Kun he sitten löysivät yhden vanhan virkailijan, joka sanoi, että hänellä ei ole mitään menetettävää, mutta tämä vanha virkailija, joka uskaltaa sanomaan, että vaalivilppiä tapahtuu, niin ei ottanut huomioon sitä, että tarvittaessa kostataan sitten perheenjäsenille. Tässä tapauksessa hänen poikansa menetti työnsä sen takia, että äiti kertoi tästä vaalivilpistä. Ja nythän tämä tilanne on sitten sellainen, että nämä muualla asuvat toimittajat pyrkii kertomaan venäläisille sen, että mitä tapahtuu Venäjällä, kun sota jatkuu. Ja he pyrkii myös vaikuttamaan siihen, että ne ihmiset, jotka on Venäjällä, jotka tuntee tarvetta vastustaa sotaa, niin huomaisivat, että he ei ole yksin. Mä olen tähän liittänyt tähän mun esitykseeni vielä pari sanaa historiaa. Että sananvapaus on Venäjällä niin aika suhteellinen käsitys on ollut parin kertaa lyhyesti. Mulla itselläni on ollut mahdollisuus asua Venäjällä just tuohon aikaan, kun tämä toinen vapausaika oli. Ja muuten niin Venäjällä on aina ollut jonkun näköistä sensuuria. Ja tästä on puhuttu paljon meillä Kekkosena ihan toimittamiskulttuurista Suomessa ja se tämmöisillä 60-vuotiailla ihmisillä on vielä ihan hyvin muistissa nuoremmat sitä, että ei enää osaa onneksi ajatella, että sellaista tilannetta oli. Sitten ei meillä ei itsesensuuria muut ymmärtää, että niin ole oikeastaan missään muodossa. Omistajilla on tietenkin joihinkin asioihin sanottavaa. Mutta lyhyesti sanottuna Venäjällä ei ole siis riippumatonta lehdistöä. Ja se, miten on voitu vaikuttaa, niin on ollut tämmöinen pikkuhiljaa alkoi tämmöinen taloudellinen painostus ja sen jälkeen sitten tuli yhä enemmän tämmöisiä sakkouhkauksia ja estoja. Nämä alkoi jo parikymmentä vuotta sitten ja sitten tässä viimeisen 10 vuoden aikana on tullut yhä selkeämmäksi nämä ulkomaisista agenteista, ulkovaltojen agenteista puhutaan ja sanotaan, että jotkut toimitukset on epätoivottuja organisaatioita. Ja taustalla tässä on diktaattorin ja hänen tukijoidensa päätös siitä, että jos media pidetään kurissa, niin pystytään myös edistämään putinismia ja valtion tiedotusmonopolilla voidaan johtaa siihen, että Putinin valta säilyy. Nyt on pahimmillaan on siis se tilanne, että meillä on Brezhnevin aikaisia samantyyppisiä tuomioita samanlaisista asioista kuin Brezhnevin aikana. Ja niistä saadaan jo sellaisia niille kestoja samanlaisia kuin Stalinin aikana. Että jos ihminen
on poliittisen aktiivisuutensa vuoksi niin saanut 25 vuoden tuomion, niin sitä voidaan jo kutsua siis stalinismiksi. Journalismia voidaan siis pitää jo monessa mielessä rikoksena. Sitten kertovat nämä venäläiset toimittajat, että heitä uhkaillaan ja he joutuvat kohtaamaan näitä tämmöisiä tuomioita, sakkoja ja vankeusrangaistuksia. Ivan Safronov on yksi tämmöinen merkittävä tapaus, siis sellainen virstanpylväs siinä, että miten ihminen, joka työn kuvaan kuuluu, selvittää venäläisiä avaruusteknologioita ja kun hänestä tulee avaruushallinnon johtajan tiedotuspäällikkö, niin miten hänet juuri silloin sitten pidätetään ja hän on nyt ollut siis useamman vuoden jo odottamassa. Tai hänet on tuomittu jo useamman vuoden tuomioon. Ensin hänen oltua tutkintovankeudessa useamman vuoden ajan. Mun tuttavapiiriini kuuluu paljon tämmöisiä ikäisiä miehiä, jotka on tietenkin aika kriittisiä venäläiselle, nykyiselle venäläiselle journalismille, tavalla tehdä journalismia. Artem Troitski on yksi tämmöinen tunnettu ääni, joka siis kuuluu 80-luvun loppupuolelta alkaen siihen porukkaan, joka teki tunnetuksi niin venäläistä rock-maailmaa, rock-lyriikkaakin hyvin paljon. Nykyisinkin pidetään tämmöisenä Venäjän kirjallisena tutkimuksen yhtenä merkittävänä osa. Kirill Nabutov on tunnettu venäläinen mediaveteraani, hän on siis kuuluisan urheilutoimittajan poika, joka on itse tehnyt pitkän uran, paitsi niin urheilutoimittamisen saralla myös erilaisissa omissa yhtiöissään. Ja asuu nykyään hänkin tuolla Latviassa ja pitää yhtä YouTube-kanavaa ja on kova keskustelija erilaisissa keskusteluohjelmissa. Nämähän on nämä Venäjän propagandan käyttämät sanonnat, niin on hyvin helposti omaksuttavia ja niitä vastaan myös sitten Kirill ja nämä muut niin kamppailee jatkuvasti. Mä aikaisemmin tuossa ihan ensi alkuun sanoin, että mä oon kiinnostanut todella paljon nämä erilaiset uudet mediat. Niin Projekt on yksi tämmöinen iso hanke. Nämä on tehneet siis tämmöisiä nettiin lyhyitä videoita erilaisista aiheista. Tässä missä on Prigozhinista ja tuolla on sitten tässä kuvissa on muun muassa tuo väitetty Putinin nykyinen vaimo ja niin edelleen. Ja tätä porukkaa heidän taustavoimana on Polina Machov, joka on tätä rahoitusta kehittänyt tälle projektille. Tavattiin Polinan kanssa Göteborgissa muutama kuukausi sitten, jossa oli tämmöinen kansainvälinen tutkivien journalistien iso konferenssi. Polina päätti silloin heti sodan alettua, että hän vie oman toimituksensa ulkomaille ja se toimii nykyään. Siellä on osa porukasta Jenkeissä ja osa on Armeniassa ja osa on Georgiassa ja Polina itse asuu
Georgiassa. Hän on Saksan kansalainen myös. Siis, muutamia näistä mun haastatteluissa on sellaisia ihmisiä, joilla on kaksoiskansalaisuus. Se on tietenkin tämmöinen niin sotaisen ilmapiiri on Venäjällä niin ihan arkea ja se näkyy kaikessa paikallisessa journalismissa siellä. Ja Dost toimi pitkään, kun he lähti tuolta Venäjältä pois sodan alattua, niin Riiassa, mutta siellä heitä alettiin syyttää tämmöistä isovenäläistä ajattelusta ja niin he joutuivat sillä tavalla vaikeuksiin siinä, että heidän olisi pitänyt pystyä tekstittämään kaikki heidän venäjänkieliset lähetykset myös latviaksi. Ja se osoittautui sillä tavalla haastavaksi hankkeeksi, että he päätti luopua siitä ja vei koko toimituksensa Alankomaihin. Ja työskentelee nykyään Amsterdamissa tämä toimitus. Mutta että hekin korostaa siis sitä, että he tekee uutisia Venäjällä asuville ihmisille. Ei niinkään meille ja niinkään maanpakolliksi lähteville ihmisille. Mediazona on todella mielenkiintoinen venäläinen uutistoimisto. Sergei Smirnov on itse tämmöinen vanha tällainen jalkapallohuligaani. Ja hän on myös historian opettaja, joka vetää tämmöistä toimitusta, joka on keskittynyt kertomaan sitä, että mitä tapahtuu venäläisissä tuomioistuimissa. Ja he on todellakin niin löytäneet oman yleisönsä ja samalla tavalla kuin länsimaiset on keskusteltu siitä, että sulla pitää olla joku niche, jossa perustat uuden tiedotusvälineen, sulla pitää olla joku asia, jossa olet parempi kuin kukaan muu ja löytää sille oma katsoja, kuuntelija ja lukijakuntansa. Mediazona on nimenomaan pystynyt tekemään sen. Ja näiden poliittisten vankien seuraamisella, niin vaikka se on kuinka epäsuosittu aihe, niin he on silti löytäneet oman keinonsa pärjätä. Moni nyt muistaa Pusse Riasin, joka oli siis tämmöinen punk-ryhmä. Ja heidän niin saamillaan rahoilla ja heidän maineillaan niin aika pitkälle tätä Mediazonaa pystyttiin kehittämään. He on ollut siinä taustalla edelleen mukana. Mutta siellä on siis tämmöisiä tosi hyviä toimittajia, joilla on oma taustansa, miten he on pikkuhiljaa kasvaneet tätä hommaa. 35-vuotiaan Salla Konstantinolla on erinomainen esimerkki tämmöistä toimittajasta, joka on siis, hän on opiskellut toimittajaksi Petroskoissa, hän on valmistunut toimittajaksi, mutta eihän toimittajan hommia oppinut tekemään yliopistokoulutuksen perusteella, vaan hänestä tuli toimittaja, kun lähti tähän Mediazonaan töihin. Sitten Mediazonassa niin hän rupesi seuraamaan Petroskoissa vankileirien johtajien edesottamuksia yleiset vihjeiden perusteella. Ja nykyisin siis hän on ensimmäinen ja ainoa toimittaja, jonka töiden jälkeen niin on nämä vankilan johtajat on pidätetty ja heidät on pantu vankilaan näistä kidutuksista. Että se hänen työnsä ei ole mitenkään mennyt hukkaan, vaan päinvastoin. Mutta Alan kanssa tavattiin ja Alla niin, on käynyt sen verran kovan henkisen prässin läpi, että nyt hän on niin kuin ymmärtänyt sen, että hänen pitää pitää huolta myös itsestään. Hän muutti joku aika sitten niin pois Venäjältä ja asuu ulkomailla 2 rescue-koiransa kanssa. Millä ne rahoittaa itsensä? Täytyy niille saada vuokrat maksettua, ruokaa syödä ja kaikkea. Palkkaa. Kuka se vuokra maksaa? No, näillä eri organisaatioilla, joista puhuin, niin on erilaisia
tukimuotoja. Heillä on siis olemassa suoraa rahoitusta. Heillä on olemassa tämmöisiä, niin nykyään sä voit saada nettiin kerätä rahaa, sä voit saada YouTuben kautta niin rahankeräyksen. Sä voit olla tämmöinen muu keräys, lupajärjestelmä, jolla voi antaa rahaa. Sitten on olemassa yksittäisiä isoja liberaaleisesti ajattelevia ja rikkaita ihmisiä, jotka haluaa tukea. Näitä on erilaisia tapoja, joilla nämä saa rahaa. Esimerkiksi Mediazonan rahoitusta, tämä kertoo tämä päätoimittaja, ne summat oli aika valtavia, mitä he pystyivät aikaisemmin keräämään suoraan Venäjällä ollessaan. Siis venäläiset ihmiset halusivat tukea heitä, koska he olivat kiinnostuneet niistä uutisista, joita nämä pystyivät tuottamaan. Ja ne oli siis ihan puhtaasti tavallisten kansalaisten rahoja. Et siis silläkin tavalla pankkitileille on tullut rahaa, mutta tämä järjestelmä, jossa tehdään jostakin mediaorganisaatiosta vaikka epätoivottava organisaatio, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että vaikka DOST on sellainen organisaatio, jota ei voi tukea pankkikortilla Venäjältä. Sä voit tukea sitä, jos asut ulkomaisilla pankkikortilla, mutta Venäjällä sä et voi tukea sitä. Ja sen takia Venäjän valtio tekee just näitä tällaisia ratkaisuja, että se nimittää joitakin ulkovaltion agenteiksi ja toisia epätoivottaviksi organisaatioiksi, jotta ne estää sen, että ihmiset voisivat rahoittaa. He haluavat siis estää kansalaisaktiivisuutta. Mutta tässä meissä saattaa tuntua oudolta, että mitä ne rahasummat oikein on. Me unohdetaan se, että Venäjällä on 140 miljoonaa ihmistä. Eli siellä vaikka ihmisillä ei olisi kaikilla paljon rahaa, niin näistä pienistä puroista syntyy merkittävä rahoitusjärjestelmä. Onko mitään ulkomaista tukea yleensä heille? On heilläkin. He voivat saada ulkomaisilta tileiltä ulkomaisille tileille rahaa. Ja heillä on, Mediazona esimerkiksi toimii Liettuassa. Jos menee heidän YouTube-sivuille ja katsoo, niin siellä on pankkitilillä. Sinne voi lähettää rahaa. Niin, mutta onko mitään jatkuvaa siis? On. No siis, kaikkihan toimii sillä tavalla, että pyrkii saamaan myös jonkun yksittäisen rahoituksen jostain, hakea jonkun apurahan jostain, mutta mikään yksittäinen mediaorganisaatio ei voi toimia jo apurahalla pelkästään, vaan se pitää olla jollain tavalla jatkuvaa rahoitusta. Ja kaikki pyrkii siihen, että saadaan eri keinoin hankitusta rahaa. Siis se on erilaisia keinoja. Bumagalla on sellainen, että heillä on, Pietarissa toimii edelleen tämä heidän katto-organisaationsa, heillä on erilaista muuta toimintaa. Heillä on klubeja, he on järjestäneet vuosikausia klubeja, keskustelutilaisuuksia, yhteisöjä. Ja sitten heillä on Tbilisissä oma karkulilehtensä. Ja tämä Katja on tapasin Tbilisissä. Ja he tekee erilaisia asioita. Ja myös tässä tapauksessa niin täytyy sanoa, että Katja on ollut siis uutispäällikkö isossa näissä venäläisissä uutissivustoissa. Ja hän on ollut myös tällainen Venäjän ykköskanavan TV-lähetyksessä vetäjänä, siis uutispäällikkönä. Ja nämä on siis, ja sen lisäksi hän on siis akateeminen tutkija. Et edelleen samalla tavalla niin kuin 80-luvun lopulla, niin venäläisessä mediakentässä niin siellä on hirveän laaja tämä kirjo, että ketkä siellä työskentelee siellä sisällä. Että ihmisillä on todella ammattitaitoinen ja niin kuin laaja-alainen kokemus ja koulutus niihin töihin, joissa he tekevät. Ja että heillä on palo tehdä yhteiskunnallisesti merkittävää työtä. Nämä ei ole pelkästään niin kuin rahan hankkimisen takia nämä ihmiset töissä näissä organisaatioissa. Ja sitten on tämmöisiä ihan uusia kuvioita, niin kuin Mihail Danilovilla, sulla on tämmöinen Nordea Slavka, eli siis näppäimistö, uusi näppäimistö organisaatio. Se tekee tämmöisiä niin kuin pidempiä juttuja nettiin, ja he aloitti tämän oman uutistoimistonsa, kun he huomasivat, että heitä on useampi freelanceri Riassa, mutta heillä ei ollut tämmöistä yhteistä alustaa.
kehitti tämän yhteisen alustan ja nyt hän sitten tarjonneet näitä tämän yhteisen alustan juttuja eri uutissivustoille. Ja tällä tavalla hän saa nyt pyörimään hyvän systeemin ja tukevan toisiaan sekä niin kuin ammatillisesti että myös taloudellisesti näille talouden järjestelmillä. Ja jatkaa nimenomaan Venäjän eri alueilla työskentelyä. Todella kiinnostava organisaatio. Mä en ole tämmöistä, näitä varmaan on muuallakin maailmassa toimia, mutta mä en ole aikaisemmin törmännyt tällaista, mutta tämä on tosi kiinnostava. Ja ajatus onkin, että nyt mistä tulee kertomaan näistä asioista myös suomalaisille mediaväelle. Mitä mahdollisuuksia tuon kaltaisessa journalismissa oikein on. Toimivaa uutta journalismia, koska nyt jo on ihan selvää, että journalismi on koko ajan tällaisessa murroksessa, että se, että miten se rahoittaa itse itseään ja minkälaista vaiheista me ihmiset kaivataan, niin se muuttuu jatkuvasti. Ja sitten tietysti tämä tämmöinen maanpako vahvistaa journalismia muutenkin, niin tässä esimerkiksi on tämmöinen tapaus, että tuolla Barents Observer-lehti toimii tuolla pohjoisessa Kirkkoniemessä, ja siellä on muutamia tällaisia Venäjältä maanpakolla ja toimittajia työssä. Ja näitä tämmöisiä toimitusharjoittelijoita, niin kuin se Hesarissa on Grishin, niin on eri puolilla Pohjoismaita. En tiedä, tässä tapauksessa Aleksen, niin häntä odotti pitkä vankeustuomio. Ja puhutaan sillä tavalla, että hän alkaa itse kanssa kiinnostua katsomaan YouTubesta ja videoita ja sen jälkeen suostunut syömään propagandaa pelkästään. Mutta se, mitä me ollaan tehty Suomessa, niin me ollaan järjestetty tämmöisiä tapaamisia. Eli tuolla Lieksassa venäjänkielisille toimittajille ja suomalaisille toimittajille niin yhteistapaamisessa pohdittiin, että miten me voitaisiin yhdessä tehdä erilaisia asioita. Ja se on poikinut jonkun verran näille ihmisille mahdollisuuksia tehdä töitä Suomessa ja Euroopassa ja muutenkin, ja pyritään jatkamaan tätä hyvin alkanutta yhteistyötä. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin tuossa, että näitä mediakentän seuraamista, niin sitä on tällä hetkellä paljonkin. Kotaru on erinomainen Venäjän kulttuurisivusto. Siellä on tämmöinen juttusarja, jossa on monta haavetta, kun mitä näkyy, että haastellaan ihmisiä, joilla on joku suhde mediaan, siis nyt uudessa tilanteessa, miten ne näkee kehityksen. Todella kiinnostavia ja syvälle meneviä haastatteluja. Kannattaa lukea. Mutta joo, mitä sitten putinismin jälkeen? Niin 10 vuoden kuluttua. Putinismissa tarkoittaa tätä median rajoittamista. En mä tarkoitan putinismilla sitä nykyistä kehitystä, joka on Venäjällä. Meillä on diktaattori Putin. Ja putinismi on se, mikä on tällä hetkellä Putinin ympärillä oleva Venäjä. Josta vaan journalismin yksi osa. Journalismi on vain yksi osa. Meillä on siis maasta muuttaneetkin on siis laaja joukko ihmisiä. Siellä on bisnesihmisiä, siellä on opettajia, siellä on liikemiehiä, siellä on näitä journalisteja. Niitä on kaikenlaisia ihmisiä. Mä oon tietenkin ollut kiinnostunut vaan siitä lähinnä, että nämä niin aktivistit ja journalistit tekee muualla maailmassa nyt ja millä tavalla he niin pyrkii työskentelemään venäjän kielisinä ihmisinä. Mä oon kiinnostunut se lähtökohtaisesti se venäjän kielen kautta toimiminen. Kuitenkin journalismi on sanotaan olevan median valtiopahti. No joo, siis se on aina vähän määrätty kysymys, että valtio haluaa journalismille asettaa minkälaisia rajoja. Se pyrkii tietenkin toimimaan itsenäisesti joka paikassa ja sitä varten journalismin pariin hakeutuu määrätynlaisia ihmisiä, mutta journalismihan on myös
aina ollut myös liiketoimintaa. Siis se, niin kuin se toimituksen työskentely ja niin edelleen. Mutta niin kuin sanottu, että niin journalismi sinänsä, miten se sitten määritellään, niin sekin on jo sellainen, että mä voin aika monen toimittajan kanssa käydä pitkänkin keskustelun siitä, että mitä he ymmärtävät sillä. Mä oon itse sanonut se juuri näin, että mä ymmärrän journalismin aina ryhmätyönä ja mä ymmärrän journalismin sellaisena, jonka niin se toimitus määrittelee. Että yksittäinen toimittaja voi tehdä journalistisia ratkaisuja, mutta journalismi syntyy silloin, kun sulla on joku ryhmä tekemässä jotakin päätöksiä ja asioita edistämässä. Että yksittäiset logistit voivat kyllä tietenkin niin olla merkittäviä journalismin tekijöitä. Mutta että journalismi on lähtökohtaisesti palveluammatti. Se ei ole mielipiteiden levittämistä, vaan se on tiedon välittämistä. Näin se iso ero, mutta tässä tulee aina pikkuisia nyanssia, kuka sitten näkee vähän milläkin omalla tavallaan sen journalismin merkityksen. Mutta niin, mä miten nämä venäläiset itse näkee sen, että voi olla, että Venäjän mediapolitiikka muuttuu samaan suuntaan kuin missä se on aikaisemminkin ollut. Ja sitten taas voi olla, että 10 vuoden kuluttua Venäjä on iso Pohjois-Korea. Mutta sitä ei kukaan tiedä ja tietenkin niin kun, ihmiset on aika lailla optimistisia. Keskeistä on tietenkin se, että päästäisiin tilanteeseen, jossa ei olisi enää sotaa. Tämmöinen esitys. Tässä on sellaisen kuvan, että journalistit on avainasemassa Venäjän muutoksista. Nyt herää kysymys tietenkin, onko tämä muutos toivottava? Niin, hyvä kysymys. Mä en ole ihan täysin varma kaikesta vielä. Ei varmaan, tai siis Mitä enemmän me seuraa uutisia, mitä enemmän me seuraa tapahtumia, sitä epävarmuus muuttuu. Nyt mulla ei enää yhtään ainoata kunnon mielipidettä mistä asiasta. Niin. Onko se toivottu kiva? Niin mä ajattelen tämän. Pääraukka nyt sekoitettiin ihan täysin. Mä ajattelen tämän sillä tavalla, että tämä on niin huomattavan paljon selkeämpi tämä tilanne silloin, kun löytää semmoisen kanavan tai ne kanavat, joita seuraamalla voi parantaa sitä omaa käsitystään siitä, että mikä on kehityskulku tällä hetkellä Venäjällä, mikä on mahdollisimman avoimesti ja paikkansa pitävästi selittää nykyisiä poliittisia ratkaisuja sellaisena, kuin ne näkyy siis Venäjän ulkopuolelle. Mitä ne sitten ikinä onkaan? Tarkoitan tällä sitä, että on olemassa asioita, jotka on pakko nähdä laajemmassa kontekstissa. Esimerkiksi jos me ajatellaan tätä eurooppalaista kontekstia ja maailman kontekstiin, niin me Euroopassa ollaan aika pieni tekijä siihen, miten esimerkiksi Yhdysvalloissa nähdään Kiina ja niin edelleen. Nämä on niin sellainen iso juttu, joka tapahtuu toisessa käsittelyyhteydessä. Mun ei tarvitse kaikkea tätä edes yrittää ymmärtää, vaan mun kannattaa yrittää ymmärtää se, että millä tavalla Venäjä toimii tässä meidän eurooppalaisessa kontekstissa. Millä tavalla me ollaan kytkyssä Venäjä ja Eurooppa toisiaan kanssa. Ja siis taas pienemmässä mittakaavassa, miten me Pohjoismaat ollaan kytkyssä muuhun Eurooppaan. Tämä on niin se peruskuvio, mutta se, että miten mä voin saada sen riittävästi itselleni informaatiota siitä, että mihin maailma on menossa, niin siihen mulla ei mitään muuta vastausta kuin se, että mun on löydettävä itselleni luotettavat lähteet, jotka kertoo mulle suurin piirtein sen maailman asiat, joista mä haluan olla kiinnostunut.
Niinpä, mutta toi on mielestäni hirveän vaikea puolue. Lähteitä on kuinka paljon. Ja sitten se osaa suodattaa ja nähdä sen. Ensinnäkin löytää sen toimituskunnan, jonka filosofia ja ajatusmaailma on sen mukaan, mitä sä ajattelet. Ja sitten se täytyy vielä miettiä sitä, että onko se sittenkään se oikea ratkaisu, jota sä lähdet seuraamaan. Voihan sekin olla tällaista. Niin. No, eikä koskaan voida päästä siihen. Niin. Mutta kyllähän ne niinku Tämä on laittanut mulle suuren ahdistuksen. Tarkoitus ei ollut sitä, mutta me tiedemiehet on saatana asiaa näin varmaan vai mitä. Joka sanoi, että mulle tulee tuossa nyt vaan tietysti ajattelen omaa pakkiani, eli sitä miten kaulokirjallisen kuomaan. Eivät ne koskaan tietysti kerro, tai ehkä yrittävät kertoa yhtä totuutta, mutta siellä on aina monta mukana. Ja vaan sen kautta se voidaan jotenkin löytää. Se, että me pannaan, että on näin. Ja se nyt meille historia osoittaa, ja tämäkin historia koko ajan, että se saattaakin mennä ihan toisin. Siis ei tarkoita sitä, että huomattavasti helpompaa elää yksinvuoteisessa maailmassa kuin monivuoteisessa. Ei se sitä tarkoittaa. Tämä on itse asiassa... Jos ei näin maailmaa moniulotteisena, niin aika... Se on vaikeampi elää. Voi olla helpompaa, mutta onko se mielekkäämpää? Niin, aivan. Olisiko joku kysymys jostain? Chatin puolelta. Ei, chatin puolella tällä hetkellä keskustelu kuulostaa taas siltä, että siellä voi olla joku tekoälykin paikalla. Se, mitä mä voisin sanoa esimerkiksi, jos niin kun tuntee semmoista epävarmuutta. Tekoälyssä on puolensa. Tällä hetkellä silloin ehkä se hyvä puoli, että sitä pystyy käyttämään apuna kääntämisessä, jos niin kun tuntuu siltä, että oma kielitaito ei aina riitä. Niin nyt nämä uudet tekoälysovellukset, niin ne on tuonut tosi paljon niin kuin siihen käännöksiin. Ei tietenkään ole sillä lailla taidokkaita kuin oikean kääntäjän tekevät käännökset, mutta niistä on apua. Siis semmoista arkiapua itselle voi olla paljon. Se, mitä mä itse sanoisin aktiivisesti, aloin seuraamaan tosi paljon enemmän helmikuussa 2022 näitä erilaisia venäläisiä ja venäjäläisiä kanavia, niin ne tuo mun mielestä lähemmäksi sen venäläisten arjen ja heidän ajatukset. Ja siinähän monta kertaa tulee sitten se, että niin kuin onkin, että asiat ei ole yksinkertaisia, eikä ne tarjoa ehkä niin kuin sillä lailla just semmoista niin kuin paukutettua totuutta, vaan niin kuin monenlaisia erilaisia näkökulmia. Kyllä se helpottaa. Venäjä ei tunnu myöskään olevan niin kaukana, eikä niin suljettu kuin se niin kuin on ehkä sieltä, jos seuraa vaan suomenkielistä mediaa. Niin Venäjä on tosi paljon suljetumpi ja tosi paljon kauempana. On tosi paljon ehkä helpompi niin kuin ajatella sitä. Se tuo niin kuin lähemmäksi sen heidän todellisuuden. Helpottaa ehkä siinä tuskassa. Mulla on vaan semmoinen asia, kun mä keskustelin naapureiden kanssa, ja mä itse katson koskaan televisiota, kannattaa televisiota katsomasta, se on ajanhukkaa. Ja naapurit seuraa hyvinkin telkkaria. Me ollaan hyvin takana amerikkalainen maailma, että ihmiset ei enää lue yhtään mitään, että seuraa vaan televisiota. Ja sitten kun ei ole näkemykset tästä Venäjästä, ne on hyvin paljon jyrkempiä kuin mulla, jotka seuraa monipuolisemmin asioita. Varmaan kaikki on huomannut tämän sama asian. Jopa se näkyy niin keskustelu, esimerkiksi Helsingin Sanomien ja Yleisradion keskusteluryhmissä, niin se on ihan todella suuri ero. Jos tuosta tiedepuolesta puhuisi, niin meillä oli pitkään aika vilkkaat tiedeakatemia-suhteet historian puolella. Ja en saa määritellä, minä vuonna se niin alkoi. Ehkä meitä jäi pari projektia kesken, mutta onko siitä nyt jo toistakymmentä vuotta, kun se on ikään kuin hiipunut se. Vuonna 2018 pidin esitelmän Moskovassa, niin silloin näitä
muun muassa FSB:n arkistopäällikkö, joka oli näitä henkilöitä, niin se oli hyvin vaisu siinä vaiheessa, että en osaa ihan tarkalleen vuotta sanoa, miten se on tullut mahdottomaksi. Ja arkistotyöskentely kyllä jatkuu, jos on vanhoja asioita tutkii. Sitten yksi asia, mikä on vain kysymys, että on siitä 1,5 vuotta sitten, kun valtioneuvoston kanslian Venäjän uutistoimitus, ainakin minulta katkesi se tulo. Joo, niin tapahtui minulta. Joo, niin, mutta että, oliko se budjettiasia vai mikä se oli? Mä olen joskus sitä koettanut kysyä. Ilmeisesti siis siellä painotuksia muutettiin ja kielenkääntäjille tuli erilaisia muita hommia. Niin mä voisin kuvitella. Toisaalta taas voi olla, että siellä niin se, että minkälaisia uutisia haetaan, että se on aika iso työ. Että siinä on pitänyt olla kyllä näiden tarkkana näiden valtioneuvoston kanslian työntekijöiden, minkälaisia uutispätkiä he sieltä rupeaa kääntämään siinä vaiheessa, kun tiedonvälitys muuttuu propagandaksi täysin. Että siinä tapahtui siis, vaikka se varsinaisesti näiden isojen medioiden uutistoiminta jatkui samanlaisena kuin se oli jatkunut aikaisemmin, niin kyllähän nämä isot painotukset on olleet siis sotaan liittyviä. Se Venäjän niin propagandan iso kuva on siis sitä, että kerrotaan, kuinka hyvin Venäjän taloudella menee ja minkälaisia mahdollisuuksia sillä on kehittyä ja miten esimerkiksi näitä sotatarvikehankintoja on välttämättä tehtävä ja millä tavalla tämä maailma kehittyy ja sitten näiden köyhemmän etelän tuen jatkuva niin kasvaminen Venäjää kohtaan ja kaikki tämä, niin jos tämän suodattaa pois siitä niin venäläisestä uutisagendasta, siitä päivittäisestä materiaalista, niin mitä siitä jää sitten jäljelle ja luettavaksi ja niin kuin käännettäväksi, mikä se on se tärkeys, mitä käännetään. Mä en tiedä, en ole ollut tekemisissä esimerkiksi Moskovan suurlähetystön kanssa, en tiedä minkälaista aineistoa he tällä hetkellä tuottaa sieltä. Tai millä tavalla siellä ollaan tekemisissä Venäjän mediaväen kanssa. Että onko heillä mitään tapaamisia nykyään heidän kanssaan. Mikä se oikein on. Siis, kyllä niin se mihin Venäjällä on ehtinyt tottua ja mitä niin pikkuhiljaa viimeisen 20 vuoden kuluessa ajettiin alas, tapahtui, niin se, että nyt ollaan lähellä semmoista nollapistettä, että sulla ei ole oikein enää mitään, mistä sä voisit kertoa, niin on ehkä se totuus, joka tällä hetkellä on. Alun ihan ensimmäisessä videossa, kun sanoin, että tämä muistuttaa vuonna 1985, niin mä ajattelen sen myös sillä tavalla, että silloin 80-luvun puolivälissä mä itse niin alle 30-vuotiaana mietin tätä Venäjän kehitystä ja miten mä näin sitten sen niin venäläisen tai neuvostoliittolaisen yhteiskunnan muuttumisen siihen, että minkälaista porukkaa tuli toimittajien hommiin, minkälaisia samanlaisia kollegoita kuin minä olin, minkälaisella palolla ja teki töitä jo niin Neuvostoliitossa sen eteen, että media muuttaa neuvostoliittolaista yhteiskuntaa. Se oli paljon sellaisia toimittajia, jotka työskenteli Baltiassa painetuissa lehdissä. Niitä jaettiin ja myytiin eri puolilla Neuvostoliittoa. Siellä tuli 80-luvun lopulla ja tuli televisioon, tuli niin glasnostin avoimuuden myötä sellaisia keskusteluohjelmia, joissa puhuttiin avoimesti Neuvostoliiton ongelmista. Ja tämä koko kehitys oli siis 80-luvun loppu, oli jo hirveän iso murros. Mä luulen, että kirjallisuudella tapahtui just samalla tavalla. Samalla lailla, kyllä. Ja juuri se on nyt tällä hetkellä. Siis ainakaan se ei pääse julkisuuteen millään lailla ja se saattaa erittäin tukalaan asemaan semmoisen, joka rupeaa muistuttamaan 40-lukua ja 50-lukua siinä, että sitä, mikä pitäisi sanoa, minkä haluaa sanoa, se koskee journalistiikkaa, se koskee kaunokirjallisuutta. Ei. Julkisia kanavia saa jossakin siellä
maan alla se liikkuu. Ja kun se liikkuu ja ne, jotka siinä liikuttelevat, ovat paitsi vaarassa siihen, saavatko he töitä enää, saavatko he tekstiä julkisuuteen ja on siinä henkikin tahtona pahimmillaan. Se on hurjaa. On nyt jo tämän ikäinen katsoa, miten se kehitys on siellä kulkenut, että nyt yhtäkkiä ollaan menossa taas jonnekin sinne, josta puhuttiin jo menneisyytenä, joka oli joskus ja josta on tullut pois. Onko vielä Putinin valta niin kirkon tukemaan? Kyllä. Joo, sehän alkoi jostain tsaarien uudelleen hautaamisesta ja mitähän muita, mihin mä olen törmännyt niissä asioissa, mutta no, kun en ole varmaan 10 vuoteen enää mutta se jakaa kirkkoakin tietysti kahtia sitä Venäjänkin kirkkoa. On se, joka tukee ja tietysti ne, jotka eivät tue, mutta niiden myöskin kirkon edustajien käy. Ukraina enemmän tai vähemmän siitä pahaa, että ortodoksien pääkaupunkia Kiova pommittavat jatkuvasti. Mutta tulee mieleen tuonne yksi tärkeä valokuva, Sokolevi luostarista tuolla Hoksin Tähtisellä. Siellä arkkipiismi, mikä se on, Kirill, sillä oli hirvittävän iso kynä, ja se osoitti Putinin otsaan juuri samalla lailla kuin aikaisemmin oli tsaari nimitetty tsaariksi. Valtikka, tämä kynä vaan oli valtikka, ja nyt tätä Putinista on tullut uusi tsaari. Ja kun me seuraan tätä Putinin toimintaa, uskonnollista toimintaa, pikkuhiljaa uskoo, että kesätä olla aika uskovainen. Ja eiköhän se ole poliittinen keino tavallaan se kyllä. No varmaan, eikö se ortodoksinen kirkko ole täyttänyt henkisen tyhjyyden, kun kommunismi hävisi? Joo, mutta kirkkokin jakautuu. Jakautui, joo. Ei tämä ole tärkeä Putinin uskovaisuuden kannalta, mutta mä satuin olemaan Moskovassa vuonna 2000. Ja silloin oli kristikunnan 2000-vuotisjuhlatoimikunnan kokous siellä Moskovassa. Ja mä olin ollut seminaarissa samassa hotellissa, missä se komitea sitten kokoutui. Putin pääministerinä johti siinä puhetta. Mä siis olin myöskin mukana sitten siinä tilaisuudessa pyöreän pöydän ääressä. Siellä oli kaikki uskontokunnat ja muut, mutta se oli hyvin yksimielistä. Ei siinä niin sanotusti puheenvuoroista saanut mitään irti. Kuitenkin se oli kuitenkin tilaisuus, missä kaikki uskontokunnat olivat Putinin innokkaita kannattajia. Tällaisia vastaavia tilaisuuksia on nyt pidetty myös. Kyllä niin Putinin takana on ehdottomasti niin laaja kirkkokunta. Kasjanov, joka oli siis yhdessä vaiheessa 6 vuotta Putinin pääministerinä, niin hän kertoo tämän niin kuin jännällä tavalla nyt on Putinin tilanteen, että hän on siis niin selkeästi määrätietoinen ihminen, että 90-luvun lopulla aloitetut hankkeet on kaikki tätä, mitä nyt tapahtuu. Et siis tässä ei ole mitään sellaista, mikä ei olisi ollut tiedossa jo etukäteen ja pitkän ajan kuluessa suunniteltua. Ja tämä on yksi hyvä teoria tavallaan siitä, että miten on tämmöiseen tilanteeseen jouduttu. Että on ollut asioita, jotka on ollut selkeästi nähtävissä ja jotka tulee näistä Venäjän pitkästä historiasta ja niin edelleen. Mutta on myös sillä tavalla, että nämä olisi periaatteessa ollut selkeästi myös ennustettavia, mutta itseään kunnioittava tiedemies ei lähde selittämään etukäteen, että siitä on tapahtumassa, vaan pyrkii siihen, että seuraavat, että miten asiat kehittyvät ja pysähtyy siihen tilanteeseen. Että tämä on osittain se, että meillä niin kuin on huomattu esimerkiksi näissä tällaisissa Venäjän kehitystä luotaavissa tulevaisuusskenaarioissa, niin tämä pahin mahdollinen skenaario on haluttu jättää käsittelemättä liian usein, koska se on niin hirvittävän paha. Ja tavallaan me ollaan siinä tilanteessa tälläkin hetkellä. Meidän pitäisi pystyä avoimesti miettimään sitä, että tämä on vasta alkusoittoa sille, että mihin ollaan menossa. Mikä se paha skenaario sitten on? No se voi olla mitä vaan. Siis mä 2 vuotta sitten mut kysyttiin tämmöisen samanlaisen tilaisuuden jälkeen puskuriroman ydinaseisiin. Ja mä sanoin, että se ei ole mun mielestä niin se
asia sinänsä, se ydinaseet, tai se, että onko meillä joku rajoitettu ydinsodan mahdollisuus, vaan se, että niin kuin ydinaseiden käyttämisestä puhuminen ja sellaisenaan on isompi ongelma kuin me joudutaan puhumaan asioista nyt niiden oikealla nimillä. Yksi, mikä on mielenkiintoinen kysymys, on se, että viimeisen parin viikon aikana on puhuttu Putinin kuolemasta. Siitä, että hän on jo muutaman kuukauden ajan ollut puheita siitä, että hän on vakavasti sairas ja että itse asiassa hän ei johda maata, vaan maata johtaa hänen kaksoisolentonsa. Ja vaikka me oltaisiin mitä mieltä siitä, että pitääkö tämmöiset kertomukset paikkansa, niin niiden merkitys on siinä, että ne on otettu yleiseen keskusteluun. Ja yleisessä keskustelussa Putinin hallinto joutuu torppaamaan tämmöisiä väitteitä jatkuvasti. Ja se on iso merkki koko ajan jostain, että tämmöistä keskustelua ylipäätään joudutaan käymään. Eikö tämä kuitenkin epäolennainen kysymys? Se on olennainen kysymys se, että miten Venäjän hallinto ja Venäjän yhteiskunta kehittyy. Se on se iso juttu. Aikaisemmin kerron sinulle, että me ei tiedetä, että mihin Venäjän kehittyy, koska sinulla ei ole olemassa sellaista mallia, jonka mukaan Venäjän yhteiskunta voisi kehittyä yhtään mihinkään. Sinulla ei ole olemassa oikeuslaitosta, sinulla ei ole olemassa kansanedustuslaitosta, sinulla ei ole olemassa poliitikkoja, sinulla ei ole olemassa kunnollista hallintovaltaa, sinulla ei ole olemassa taloudellista valtaa, taloudellista vallan keskittymiä, sinulla ei ole olemassa itsenäistä energiateollisuutta, sinulla ei ole olemassa Venäjällä mitään sellaisia asioita, joissa pääsisi kiinni. Sinulla ei ole olemassa lainsäädäntöä, joka millään tavalla rajoittaisi mitään toimintaa Venäjällä. Hetkinen, mutta eikö kuitenkin kapinan henki palaa internetissä? Siinä on monet koristanut sitä internetin merkitystä. Kyllä se kapinan henki tietysti. Ei se minnekään ole kuollut. Mutta se ei vaan. Mä kerron pieni esimerkki, kun silloin kun tämä lähti tämä nykyinen prosessi liikkeelle, mä soitin lähinnä ystävälle, joka olen tuntenut yli 30 vuotta. Mitä teille siellä nyt tällä hetkellä tapahtuu oikein? Pekka, tätä asiaa ei nyt sitten enää käsitellä puhelimessa. Tässä mennään nyt muutama vuosikymmen taaksepäin. Joo. Eli siis pelko, epävarmuus, ei julkisesti. Onko se tosiaan näin? No, enemmän tai vähemmän se on. No, kyllä mä olen tämän saman asian kuullut siis itse erilaisilta yhteisöistä. Mulla on jonkun verran tuttuja, jotka on ihan merkittävissä venäläisissä yhteisöissä jäseniä, jotka eivät enää voi puhua mun kanssa, eivät ole monen vuoteen voi puhua. Mitä sulla on aika mielessä? Ihan vaan lyhyesti tämmöinen, että pessimisti ei koskaan pety, niin nyt kun puhutaan siitä, että mikä on tulevaisuus ja Putinin kohtalo siellä, niin siellähän on mun ymmärtääkseni myöskin paljon semmoisia voimia, jotka on sitä mieltä, että Putin on ollut aivan liian löysä. Ja sehän näkyy siinä, että Ukrainan sotaa ei saada loppumaan kunnolla niin kuin voimakeinoin. Ja yksi mahdollisuus on se, että sieltä tulee vielä pahempaa. Anteeksi vaan. Kyllä. Ei se Putin se toinen. Ei sota yhtävästi kaipaa. Ei sota yhtävästi kaipaa. No ei tietenkään. Kyllä siellä on ihan valitettavasti melkoinen armeija johdossa tällä hetkellä. Ja myöskin muistettava, että riita harvemmin. Riidan syntymiseen tarvitaan aina vähintään 2 osapuolta. Kyllä. Joo, tuli mieleen, haen sieltä nyt sitä yhtä diaa, joka liittyy tuohon, että sota olisi pitänyt olla aikaisemmin, niin tämä Tatjana Mitkova, joka on varmaan monesti 90-luvulla Venäjän mediaa seuranneille, niin on NTV pääuutistovuotiaita. Mutta nyt kun hän on haastellut, niin hän on sitä mieltä, että Ukrainan sota aloitettiin liian myöhään, että nyt alkaa olla yksi. Hän johtaa siis NTV-kanavaa. NTV-kanava oli yksi näistä uuden aallon venäläisistä mediataloista, jossa oli semmoinen omistaja Vladimir Gusinski, joka sitten pahoitettiin muuttamaan Venäjältä pois ja hän perusti Israelissa RTI-kanavan, joka toimii edelleen. Mutta siis
Ehkä tässä niin kuin, on vaikea sanoa, miksi sota alkoi silloin 2014 ihan tarkkaan, miksi se syveni nyt 2022. Että onko vaan niin, että sota on sellainen tapahtuma, jossa on se momentum, joka on käytettävä hyväksi. Se on joko silloin tai ei koskaan myöhemmin. Mutta onko sulla siihen sodan syttymisen määritelmään niin tarttunut mitään? Ei. Jokuhan se sodan aloittaa, että kyllä se on kai. Mä en enää oikeastaan muista, miten se on, oliko se 2014, kun se oli se edellinen. Joo, Krimin miehitys. Sitähän sitä pitäisi miettiä enemmänkin sitten, että tämä on vain niin uusinta aloitus. Joka siellä kunnianhimoisten johtajien aikaan mistä on, että tuskin Ukrainan ikään kuin haluaa ollut tässä sitä sotaa aloittaa. Mä itse mietin tätä hyvä sota käsitteen kautta, eli että on olemassa sellaista kuin hyvä sota. Ja hyvä sotahan, mun mielestä sitä ei voi muuten olla kuin niin kuin se määritellään julkisuudessa, siis minkälainen mielikuva siitä halutaan antaa. Et se ei siis voi olla mitään muuta. Tulee mieleen aikoinaan, siis mä aloitin väitöskirjahommaa, niin missä piti olla vähän vertailuja talvisodan ja Georgian ja Venäjän lyhyen sodan yhtenäisyyksistä. Ja siinä nimenomaan sitä, miten mediaa käytettiin hyväksi. Mutta se mitään muuta yhtenäväistähän siinä ei ole. Se tuntuu äkkiseltään, niin ne yhtenäväisyydet voi olla jotain sellaisia, että sulla on pieni muutaman miljoonan ihmisen maa, että sulla on valtava imperiumi, joka hyökkää pienen maan kimppuun. Siinä on niin kuin yksi sodan syttymisen syyksi, niin se tuntuu aika pieneltä. Joku muu isompi syy silloin siinä sodassa on. Mikä se on sitten se, että miksi me ihmiset aina sellaiseen tilanteeseen ajaudutaan ja siis riittää meillä se on puhuttavaa ja tuskittavaa ja tietenkin se on niin, että sotiin liittyy niin paljon sellaisia yksilöiden tragedioita, että keskusteluaiheet ei koskaan lopu, koska ne yksilöiden tragediat on myös niiden päätöksiä tekevien johtajien henkilökohtaisia isoja asioita, jotka voi olla heidän elämänsä kannalta ja kohtalokkaita sitten myös. No, talvisodan syttymisen syy on, mihin asti se sitten taaksepäin menee, mutta heti kun ensimmäinen tai Neuvostoliiton Saksan sopimus oli tullut, niin perustettiin jo Leningradin sotilaspiiriin tämmöinen suomalaisia puhuva porukka, joka sitten teki aivan kuuluisa laulun Suomi kaunotaan vainaiset ja muuta, että kyllä se on niin kuin, siinä vaiheessa jo ollut suunnitelmat kauan olemassa kaikesta tämmöisestä, miten sota aloitetaan. No joo, tämä on nyt aikamoista filosofiaa kuitenkin. No, sitä se myös on sodan filosofia. Mutta että siis ei meidän tätä Venäjän tilannetta ratkaista sen takia. Mä oon yrittänyt näitä media-asioita tutkia tässä ja selittää niitä, mitä Venäjän media voi meille kertoa. Se on ihan selvää, että se kertoo meille paljon. Saadaan siitä siis, me saadaan tietoa, me saadaan siitä myös erilaisia näkemyksiä ja sellaisia niin kuin osatotuuksia siitä, että mihin, ja myös jonkun verran suuntaviittaa siihen, että mihin Venäjä mahdollisesti on kehittymässä ja miten meidän kannattaa Suomessa miettiä tätä omaa suhdettamme Venäjään, minkälaisena se näkyy meille. Se on iso merkitys. Tämä moninaisuus on se, mikä on ehkä kaikkein tärkein asia, mitä ei koskaan pidä olla. Voisi ajatella historioitsijat ovat sanoneet, että tästä nykyisestä tilanteesta jälleen kerran pysähtiä ja katolisuusota ei olisi kussilla keskenään. Historia ulottuu 1200 vuoden taakse. Hyvä, kiitoksia. Kiitos itsellesi.